perkele, perkele, perkele. Osu sormi liipasimelle. Se meni katki. Tässä tellinkin laittaisi. Ei mitään, jatketaan tästä näin. Koitetaan siis käymään. Ensin se ilmaus. Puhaltimen ties voittaa pois päältä. Akku on ollut latinkin joskus joku siinä viikkoa sitten. Jostain putkesta tuli aina, mutta ei kaikista. Nyt taitaa tulla. Pistää putket kiinni. Joku ihme supsaus väliin kuuluu kyllä tuon pakoputkesta. Mut se voi olla ihan siitä, kun toi noit venttiilit oli irti. Niin ei tullut laitettu ohjureihin muuta kuin tota PD40 suohdettu, en niinku öljynnyt. Mut tosiaan sitten taas, kun kansi oli koottuna taas tuolla paikallaan, niin sitten oli laittanut kyllä öljyysin valumaan. Pistämme ohjauksen lisää öljyä. Täällä on öljypita kadonnut totaalisesti. Öljynä ohjaustehostimeen ihan moottoriöljy, mobiilin delvakki, 10-30. Kun jos sattuu tuo ohjaustehosti vuotamaan öljyt moottoriin, niin on sitten kutakin sama öljylaatu, mitä moottorissakin on. No sinne meni vähän siinä laitoin silloin alkuun toista litraa. Reilun litran öljyä ja nyt meni about puolikas. Pistäisin mä toi oikein. Kinees toi ruupi. Tai tulpan, käytä tulpan. Kevyesti kiinni, se pitää kattoon vielä. Kattoon vielä. No tosiaan mulla on siellä nyt moottorissa pelkät vedet. Pelkät vedet moottorissa tota noin. Tässä kohtaa. Aatos oli kyllä, että tota noin. Mä sinne teen pientä huuhtelua. Ja
pistän 10% sitruunahapo seoksen. Mut. Nyt voitais koittaa lähteä käymään. Pistää ovi auki ja sen verran sai vielä kyllä kurkkaan ne öljypainevalo sammua. Öljypainevalo sammuu. Se on kuitenkin suorin tyhjäkä ja se on siinä muutama viikon ollut katas. Ammu!
on ihan turpoa pakoon, kun on käyrän välinen holppi. Jää pyöreitua, se ei pitää mitään. Nyt voidaan sammuttaa. Tää on näköjään. Öljyvuoto. Tosta noin jostain. Tää purkina. Purkina. Letku vuotaa. Lemmari on kiinni. Täältä vuotaa. Ei vakava. Ei vakava, mutta vuotaa kuitenkin näköjään. Tana. Pidä tsekata. Tsekata. No, ainakin se nyt käy. Öljyvuodon kun saa tukittua, niin saa käyttää se kunnon lämpimäksi. Joo, mutta tähän saatana tähän. No niin, joo. Ilman kun se onkin tämän kärjyttänyt tämän koneen huoneeseen. Vittu. Tääkö se nyt kuitenkin kaivaa toi saatana auki vielä? Pakosarja ja toi käppyrä ja perikkeleen. Ihmekö se voi molekkaako? Se niin. Mustana on täältä ollut. Kyllä tolle tarvitsee jotain tehdä. Kyllä se sen verran tänne kärjyttää. No, tästä jatketaan. Tästä jatketaan, juu. Kyllä se vaan on melkein niin, että toi on kaivettava auki. Se kattava toi holkin tiivistys. Siellä pitäisi olla käsittääkseni semmoiset joku rautaset männärenkaan tyyppiset jutskat. Jotain silloin tehtävä, ei se oikein kiva tolleenkaan ole. Taisi antaa olla, on se niin ollut siellä jo varmaan toiskytään vuotta, mutta no kuitenkin. Kuitenkin tahrii konehuone sisältä ja saattaa tulla vähän tonne ohjaamoonkin tota kärryä. Kyllä mä melkein sen kaivan auki. Tässä nyt kuitenkin on vielä monennäköistä tekemistä ennen kuin tää ajokunnossa. Väliäytin ja putkistot sun muut. On siinä ypräämistä vielä. Mut juu, ei pitää heittää tämä enempää tähän kohtaan. Jatketaan taas ja katsotaan kuita etenee. Moikka moi!